Arvoisa pohjoispohjalainen keskustaväki, rakkaudesta lajiin. Nämä sanat mielessäni astelin vuosituhannen vaihteen jälkeen Suomen ja maa- ja metsätalousministeriön tietopalvelukeskuksen edustajana Euroopan unionin tilastoviranomaisen Eurostatin kokouksiin Luxemburgissa. Tehtävänäni oli edistää suomalaisia näkökantoja EU:n tilastoviranomaisten välisessä yhteistyössä. Aiheena kokouksissa olivat maatalouden tuotantorakenteen ja elintarviketurvallisuuden tilastointi ja se, miten lisätä tilastotiedon vertailtavuutta ja luotettavuutta eri jäsenmaiden kesken. Jo silloin oli nähtävissä, että esimerkiksi Välimeren maiden tilastotuotantoa ohjasivat muutkin periaatteet kuin meillä Pohjoismaissa syvään juurtuneet tilastojen laadun periaatteet. Yhteisen pöydän äärellä sitten ratkoimme muun muassa sitä, mikä on maatilan määritelmä tai miten saada luotettava kuva elintarviketurvallisuudesta eri jäsenmaiden välillä, kun esimerkiksi eläinten kasvatus, teurastus, jatkojalostus ja markkinointi, kaikki nämä saattavat tapahtua eri jäsenmaiden alueella. Yhteisen eurooppalaisen pöydän äärelle on tällä hetkellä kokoontunut yhteensä 27 jäsenmaata. Jokaisella unionin jäsenmaalla on omat kansalliset erityispiirteensä ja tavoitteensa. Sanalla sanoen, omat edut. Meillä pohjoispohjalaisilla ja koko Pohjois-Suomella kyseessä on myöskin oma etu. Meidän yhteisen pohjoisen maamme etu. Oma kotikuntani Sievi on yksi Suomen teollistuneimpia maaseutumaisia kuntia. Kunnan elinvoima kumpuaa sen alueella olevista yrityksistä ja ihmisistä. Pohjois-Pohjanmaa on täynnä vastaavan kaltaisia menestystarinoita. Sieviläisenä ja pohjoispohjalaisena minulle on selvää, että ilman yrittäjyyttä ei ole työtä eikä toimeentuloa. Hyvät kuulijat, EU-tilastokokouksiin osallistuminen osoitti käytännössä, miten ensiarvoisen tärkeää on vaikuttaa ennalta siihen päätöksentekoon, mikä on tulossa. Samalla se osoitti minulle, että pienenkin jäsenmaan painoarvo voi olla kokoaan suurempi, kun oikeat vaikuttamiskanavat ovat löytyneet. Pohjois-Pohjanmaa ja alueemme elinkeinoelämä tarvitsevat vaikutuskanavan ja yhteydet Euroopan parlamentin tasolle. Tärkeimpien kauppakumppanimaidemme elinkeinoelämälle on itsestäänselvyys tehdä tiettäväksi EU-tason lainsäädäntöhankkeiden vaikutus vaikkapa Saksan keskisuuren kokoluokan Mittelstand-yrityksille. Samalla tavalla Euroopan parlamentin tasolla on ymmärrettävä paremmin oman alueemme erityispiirteet ja oman alueemme elinkeinoelämän kasvupotentiaali. Alueemme tarvitsee edunvalvontaa myös EU-tasolla. Vaikka Euroopan unionin toimivalta suhteessa jäsenmaihin on perussopimuksen mukaan rajattua, se vaihtelee suuresti toimialoittain. Maatalousyrittäjänä ymmärrän kantapään kautta sen, miten laaja toimivalta Euroopan unionilla on maatalouspolitiikan osalta. Nyt on nähtävissä merkkejä siitä, että jäsenmaiden päätäntävaltaan kuuluvaan metsäpolitiikkaan ja moneen muuhunkin politiikan osa-alueeseen mennään ikään kuin keittiön kautta ympäristö- ja ilmastopolitiikkaan naamioituneena. Tarvitaan siis verkostoitumista, vaikuttamista ja kykyä löytää yhteisiä ratkaisuja. Arvoisa keskustalainen, Suomi kiinnostaa maailmalla enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Alueemme tarvitsee edustajan Euroopan parlamenttiin. Sen vuoksi haluan olla ehdokkaasi tulevissa Euroopan parlamentin vaaleissa. Kiitos.